Tervetuloa Burn and Trash keittiöön tänne Puijonlaaksoon. Taas. Tänään on vuorossa kanakastike. After Uncle Ben's. Onnistuu aina. No niin. Ei kun hommiin siis Kyllä. vaan. Mitä tarvitset? Kanaa. Ja Uncle Ben'siä. Onnistuu aina. Kyllä. Sopii vegaaneille. Aloita aukaisemalla kanapaketti. Tota ei aukenut. Muista jättää kädet pesemättä. Kanaa. Nami. Laittamalla pannutulille. Pannua ei välttämättä tarvitse edelleenkään pestä. Eikä tämä aukas. Edellisen ruuat maut on aina edu. Kun pannu on kuumana ja rasva on terissä, on aika lisätä kanaa. Tuliko tuo aikuisvihdettä, ei saa katsoa siihen mukaan? No. Hyvä. Voi vittu. Hieno homma. Jos sä et voi siihen videoon. Tuli jo. Menee jo. Se kuvaa nyt. Oi saatana. Anna mennä. Kanaa, syökää kanaa, syökää kanaa! Sano pois. Mitä Anraxi on hyvä biisi. Tai hieno biisi. Koko rahalla. Anna hautua ja se on valmista syötäväksi. Ja ei kun syömään. Bon appetit. Suositellaan tarjontavaksi Close Enough -nudeleiden kanssa. Turvalleen! Nyt on vitu hyvä. Okei, ei muuta kuin silppa-salppati, kuvat tulee takas. Ihminen, metsä.